Moi, mun nimi on Tasty Finland ja tämän päivässä videossa me tehdään makuumatka Krakovaan. Tänään päästä sieltä kotoa käsin näkemään millainen Puolan Krakovan ruokakulttuuri sitten oikein on. Ai niin, ja tästä Krakova-sarjasta tulee 2 videon mittainen. Yeah. Yhteinen matkamme alkaa tällaiselta katukojulta, mitkä ovat täällä Krakovassa erittäin yleisiä. Näiden sinisten kojujen mukavat rouvat ja herrat myyvät obvatsanskeja, eli tällaisia krakovalaisia rinkeleitä. Näitä voit löytää Krakovan vanhasta kaupungista, ja resepti menee ihan 1300-luvulle saakka. Obvatsanski muistuttaa paljon rinkeliä tai pretzeliä, mutta niitä ei saa sekoittaa keskenään. Esittelen teille seuraavaksi zapiekankan, eli puolalaisen pizzan. Näitä edullisia, alle 4 euroa maksavia zapiekankeja löydät tällaisesta ympyrämuotoista rakennuksesta. Saman katon alla on useita paikkoja, joissa myydään tällaisia puolikkaita patonkeja, joiden päällä on kuulotettua sipulia ja sientä, reilusti juustoa ja tietenkin itse valitsemat täytteet ja kastikkeet. Zapiekanki voi olla 1,5 metrin mittainen ja makuvaihtoehtoja on varmasti tuhansia. Seuraava kohde on Iltatori, joka löytyy sattumalta pääaukion läheisyydestä. Täältä Krakovan Iltatorilta löytyy paljon käsin tehtyjä tuotteita, mutta myös uniikkeja ruokia. Seuraava tuote on Otsepek, ja se on Obvaranskin tavoin EU-nimi suojattu. Otsepek on valmistettu erityisen vuorilampaan maidosta, joka on muotoiltu erilaisiksi kuvioiksi ja sen jälkeen savustettu. Nämä kuumalla alustalla lämmitetyt otsepekit tarjotaan puolukkahillon kanssa, ja minusta maku muistuttaa jopa salamia sekä leipäjuustoa. Tältä samalta torilta löysin toisen, hyvin perinteisen krakovalaisen ruokalajin. Saattaa kuulostaa kyllä aika raskalta, mutta ison leipäviipaleen päälle levitettiin kerros laardia sekä karamellisoituneita sipuleita ja kielbasa makkaraa. Puolalainen keittiö on tyypiltään itä-eurooppalainen ja hyvin perinteinen. Se on saanut siis paljon vaikutteita erityisesti naapurimaista sekä juutalaisista ruokaperinteistä. Puolasta löydät paljon keittoja sekä tietenkin liharuokia, ja ne ovat varmasti täyttäviä. Puolan on myös levinnyt erilaisia italialaisia ja ranskalaisia ruokapaikkoja, ja ne ovat myös todella suosittuja. Puhutaan seuraavaksi hiukan makkarasta, eli puolaksi kielbasasta. Se on tärkeä osa Puolan ruokakulttuuria ja maan historiaa. Kielbasa-sana ei kerro vain yhdestä makkarasta, vaan se kattaa Puolassa kaikki makkarat. Kielbasaa kannattaa kyllä kokeilla, kun tulet Puolaan. Ja tämä kyseinen makkara löytyy ihan Schindlerin museon vierestä, kaunista viinibaarista. Jos kielbasaa enemmän kiinnostaa, kannattaa käydä paikassa Blue Nyyssä. Se on sininen auto, jossa myydään iltamyöhään tulikuumaa makkaraa. Tämä kyseisen viinibaarin makkara tarjottiin tulisen sinapin ja piparjuuritahnan kerran. Ja oli kuulkaa hyvää ja mehukasta. Mennään seuraavaksi vähän makeampaan maailmaan. Tässä on Nakienny kahvila, jossa myytiin ehdottomasti kauneimman näköisiä leivonnaisia, mitä olen koskaan nähnyt. Täältä saan aamupalankin alle 10 euroon. Tänne kannatti kyllä tulla, ja paikka löytyy suoraan Krakovan toriaukion vierestä. Krakovasta löytyy paljon kauniita paikkoja erilaisille leivoksille sekä myös hiivapohjaisille leivonnaisille. Tänne olisin voinut tulla useamminkin pelkän croissantin ja leivoksen takia. Tämä leivoskin maksoi varmasti alle 5 euroa. Sen sisällä oli ihanaa vadelmatäytettä sekä vaniljavalkosuklaamousseja. Nakielnyssä oli selvästi panostettu maun lisäksi myös tuotteiden kauniiseen ulkonäköön. Seuraavaksi puhutaan vähän ponchkeista. Tällaisia munkkikauppoja, jossa itse asiassa näitä ponchkernia paistetaan joka päivä tuhansia kappaleita paikan päällä, löytyy melkeinpä mistä vain ympäri Krakovaa. Nämä vaikuttivat olevan ympäri vuoden todella suosittuja, ja makuvaihtoehtoja löytyy erittäin paljon. Perinteisesti potskit on täytetty ruusun terälehtihillolla ja koristeltu tomusokerilla, mutta vaihtoehtoja kyllä löytyy. Nämä ovat muuten sitten ihanan ilmavia, edullisia ja maukkaita. Hei, nyt on niin, että meidän yhteinen matkamme tältä päivää päättyy tähän, mutta ei hätää, olen tekemässä tästä myös 2 osaa, jossa on taas ihan uudet aiheet. Kiitos paljon, että jaksoit katsoa tämän videon ja kommentoi ihmeessä, oletko itse käynyt Krakovassa. Kiitos videon katsomisesta ja nähdään taas pian.